Tervetuloa takaisin uuden videon pariin, Sorotica 25, ja tänään jatkuu taas tämä meidän My Team Career, ja mä tiedän, tää on jo neljäs jakso putkeen tätä My Team-sarjaa, mutta mä en nyt sille maha mitään, mä tykkään tästä pelistä, ja mä tykkään tehdä tätä sarjaa teille, joten ei sille saa nähdä, tuleeko viides, mutta mä yritän nyt varmaan tehdä sille, että varmaan yritän tehdä joku toisen videon tähän väliin, mutta sen nähdään nyt sitten ensi videossa, mutta tosiaan, Kiinan osakilpailu, aika jo meneillään, ja tosiaan, miksi tässä alussa nyt ei näkynyt mitään facilities-juttuja, niin on se, että mä nyt yritän saada sen rytmin, että niin kun videon aluissa tulee se facilities, niin tässä niin kun videossa ei myöskään tule lopussa sitä, että sit tästä lähtien niin kun aina videoiden alussa tehdään kaikki päivitykset, auto ja näin, mutta ja sitten, että se jää sinne videon loppuun, vaan aina, että se on tästä lähtien siinä videon alussa, koska se on parempi pitää siellä, ja sitten on itse kilpailut ja nämä, ja sitten me ollaan niin kun no siihen se loppuu sitten se video, mutta siis tosiaan tästä lähtien facilities-jutut on aina videoiden alussa, joten semmonen hauska pieni juttu teille. Mutta tosiaan, ollaan toista meidän ratkaisevaa aikajokierrosta ajamassa. Meillä on vähän bensa vähissä, mutta tavoitteena olisi päästä toi peresi aikaan, mutta se on aika niinku vaativa. Me ollaan tällä hetkellä siellä 20 ja se, että me päästään edes 18, niin ei riitä siihen. Siellä 20 kilpailuun, joten me ei maheta sille mitään, mutta toivon mukaan nytten ensi sais sitten, tai ensi aika olisi vähän paremmat. Tosiaan Hamilton, Albon, Verstappen, Leclerc, Bottas on viiden kärki. Räikkönen on siellä 15 ja me ollaan siellä 20 ja meidän tallikaveri Juan Manuel Correa on siellä 21. Todella niin kuin tasasta meillä on ollut niin kuin Korean ja tai Russellin kanssa, että semmoinen hauska pieni juttu tähän, mutta sitten päästä näkemään nämä meidän rivalvistatsit ihan ok, että ei mitään kauhean kummosempaa tässä vaiheessa. Ja sitten tämä meidän Team Acclaim, mutta eiköhän me olla valmiina menemään itse kilpailun pariin, joka alkaa tässä ihan juuri, joten pääsette kuulemaan David Croftin selostusta vähän, joten nähdään kohta. It's time to find out which driver is up to the task of claiming the Chinese Grand Prix. We're here in Shanghai. We're here in the Yangtze River Delta today, home of the 16 corners that make up the Shanghai International Circuit. 54% of this 3.3-mile lap is taken at full throttle, and we'll be getting up to speeds of around 200 miles an hour, with DRS assisting the cars down the back straight before they break into the sharp hairpin at turn 14. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Now, can I talk to you about Pierre Gasly? Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Valtteri Bottas lines up on pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Leclerc, Verstappen, Sebastian Vettel, and Albon, Ricciardo, Norris, Sainz, and Lance Stroll, Raikkonen, Perez, Daniel Kvyat, and Giovinazzi, Grosjean, Magnussen, Esteban Ocon, and the Flying Finn. Correa, Gasly, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Latifi and George Russell ends our grid lineup. It's almost time for those five red lights to go out. Then let's see who can prevail today. Okei, ollaan jo suunnittelemassa vähän kisataktiikkaa, ei mennä tuolla perus niin kuin softi, medium, medium, vaan ajatellaan, mennään tällaisella softi, medium, soft valikoimalla, että sitten päästään vähän bensaa vähän vähemmän meidän autoja. Nyt ollaan itse valmiina kilpailun, tai no ensimmäisenä tämä formation läppi tässä, joten toivon mukaan meillä on formation läppi, toivon mukaan saadaan hyvin lämmitelty renkaat ennen lähtöä, koska tästä tulee todella tiukka lähtö. Lähtö tulee olemaan niin nopeasti siihen seuraavaan pitkään mutkaan, joten siinä voi tapahtua ja kolista vaikka vähän, mutta me ollaan myös täällä niin kuin perähänniltä, niin yksi ainoimmista, jotka käyttää näitä pehmeämpää rengasta, että semmoinen hauska fakta tähän, mutta tosiaan kaikki auto
Kaikki autot lähtevät lähtöruutuun, ja nyt ollaan itse valmiina kilpailuun, kunnes valot sammuvat, ja niin Croftin sanoi, lights out and away we go, mutta mä kun en ole Crofti, mä en osaa puhua englantia näin, mutta tosiaan meillä me saatiin erittäin hyvä lähtö, kun näette, että sitä vaan Rich Mix kolmoselle ja overtake-buttoni päälle, niin saatiin erittäin hyvä lähtö, että nousti jo ainakin sijaa tässä, ehkä kaksikin, joo, sit päästään tähän sisäkulmaan tässä heti seuraavassa mutkassa, vähän otetaan osumaa Alfa Romeon kanssa, sit myös, niin kuten myös Racing Pointin kanssa, mutta sitten vähän hidastaa Racing Pointti meitä, Grosjean pääsee meidän ohi, mutta se ei meitä lannista. Ensimmäinen kierros, aloitus oli ihan hyvä, että noustiin jo 3 sijaa, mikä on meille aika hyvä, että tässä päästään itse asiassa jo todella lähellä tätä Grosjeania, mutta Grosjean pitää meidät takana ja ainakin Peresi ohi päästi, että semmoinen hauska fakta tähän. Nyt ollaan samalla kierroksella, olemme päästään tälle pitkälle takasuoralle pistettävä overtake-pattoni päälle ja kattokaa tätä. Tämä on hienon näköistä tämä niin kuin vauhtiero meillä. Okei, meidän pitää muistaa, meillä on pehmeämmät renkaat, nopeimmat renkaat. Meillä on myös vähän etusivestä lähtenyt jo palasta irti. Ja meillä on siinä Grosjeani vastassa kovemmilla renkailla, joten pitää antaa vähän semmoista, niin kuin, että jos meillä olisi kovemmat renkaat, niin välttämättä ei otaisi ihan noin nopeasti päästä. Mutta sitten on jo Valtteri Bottas ulkoinen kilpailusta jo kilpailun toisella kierroksella, mikä on kyllä aika niin kuin järkyttävä tilanne hänelle. Hän taitaa olla tällä hetkellä kumminkin M-sarjan johtaja tällä hetkellä. En muista ulkoa, mutta niin, hän johtaa ehkä MM-sarjaa, mutta toisella kierroksella jo ulkona kilpailusta. Toivon mukaan me päästään näkemään mahdollisimman nopeasti, että mitä hänelle on käynyt. Ja näinhän me päästään näkemään, että se on tuttu ja turvallinen moottorivika hänelle. Että siinä näette, että vaihteet ei enää nouse, vaan se menee siihen, pysyy siinä kakkosena ja nyt se on ykkösellä ja näin hän on ulkona kilpailusta. Toisella kierroksella ollaan, saahan meidän parempi, no totta kai parempi aika verrattuna viime kierrokseen. Se on hyvä juttu meiltä ja näin. No niin, tämähän oli todella kiva juttu. Tosiaan huomasin, kun mä tuossa kesken kilpailun kävin syömässä ja mä sammutin kuvauksen ja sitten kun mä tulin takaisin syömästä, jatkoin kuvaamista ja näin, ihan perus tälleen. Mutta tämmönen hauska juttu, tää toinen puoli kisasta, niin sen tämä videotiedosto on korruptoitunut, että mulla ei ole teille mitään muuta tässä kuin pienet pikkuset highlightit siitä, että nyt tämmönen pikkunen accidentti tähän videoon, mutta tosiaan pääsette näkemään kumminkin tulokset, miten kilpailussa kävi ja näin, mutta anteeksi tästä ja mennään nyt itse niihin niin kuin pieniin semmoisiin klippeihin, mitä siitä kilpailusta jäi vielä, mutta anteeksi tästä. Tosiaan, tässä tämmönen hauska pientä klippiä siitä, kun me kierroksella, oliko 8, taistellaan hyvin Haasia ja Racing Pointia vastaan. Todella hyvää niin kun taistelua, kunnes sitten tuolla kaikki muutkin tulee perässä tolleen hienosti. Et me saadaan päästä tässä pitkälle suoralle ja näin saman kierroksen lopussa, niin tässä pääsee hyvin, just Perez pääsee Grosjeanin ohi ja sitten me päästään myös hienosti tämän Grosjeanin ohi ja näin. Kyllä tässä vähän oikeasti sanottuna vituttaa toi, että niin kun korruptoituu toi kokonainen kisa, että mulle ei jää oikeastaan mitään mulle teille käteen kuin nämä pienet klipit, mitä siellä itse kilpailussa tapahtui, mutta tämmöistä tää on, tää välillä tää videoiden tekeminen, että välillä saattaa korruptoitua ja sille ei voi oikein mitään, sitä ei voi oikein pelastaakaan mitenkään sitä tiedostoa, joten mä en sille nyt maha mitään, mutta ensi formula-videossa sitten yritetään olla sille, että se video ei korruptoituisi, vaikka se ei kyllä mun vika yhtään ole, mutta kyllä te varmaan tajutte. Toivon mukaan se ei ensi videossa korruptoidu. Mutta tosiaan kierroksella, en muista mikä kierros oli, mutta varikolla käyntiin, kun taas samalla kierroksella kun käyntiin varikolla, niin Daniel Kvyat on ulkona kilpailusta, joten hänellä tommonen pieni moottoririkko tohon kilpailun loppuun, ja tommonen hauska juttu. Sitten ollaan tossa Kvyatin moottoririkon takia tuli turva-auto radalle, ja tässä me katsotaan Gaslyä, kun hän lämmittelee renkaita siinä, ja nyt siirrettiin Williams ja nyt ollaan meikäläisen näkökulmassa. Tää on mun mielestä ihan hienon näköistä nää formuloissa nää niin kun kamerakulmat. Et tää on niin kun, mä tykkään näistä. Mut niin, jos täällä nyt joku on vielä tässä videossa mukana, niin sanokaa ihmeessä nyt, jos seuraava video ei ole My Team-video, niin minkä video haluaisitte nähdä seuraavana? Pistäkää kommentteihin tai sanokaa täällä ensiesityksen chatissa, jos tää nyt ensiesityksenä on tai kun on täällä. Mutta tosiaan, tällä kierroksella päästiin hyvin tuon Williamsin ohi tosta. Seuraavana meillä on tavoittana toinen Williamsi. Meillä myös on vähän nopeammat renkat kuin Williamsilla, mutta kumminkin ohitus se on sekin.
Sitten me ollaan itse asiassa yrittämässä ohittaa Juan Manuel Correaa siinä, että tästä näkee Korean näkökulmasta, kun hän on meidän ohi mennyt. Ja me yritetään sitten tulla tuota ulkokautta, tuossa näette, että mä tuun sieltä aika hyvin kurkkimaan ja näin mä pääsen hänen ohi. Joten multa se oli aika ihan tommonen hieno ohitus, että ei mitään niin kuin, ei mitään rikettä tai mitään tommosta ollut. Et puhdas ohitus Koreasta. Mut sit, miten tää kilpailu loppuu? Ennen viimeistä kierrosta mulle tulee ilmoitus, että mun rengasseos on niinku, tai rengasseokset, eli niinku taktiikka, millä mä menin tähän kilpailuun, on niinku semmoinen, mitä ei saisi tehdä. Niin sen takia mut ennen viimeistä kierrosta diskattiin ulos kilpailusta, eli mä olin toisiksi viimeinen tässä kilpailussa. Ärsyttää erittäin paljon, ja tää oli yksi juttu, että eihän se oikeasti ollut niinku väärä tämä rengasseos tai taktiikka, vaan se oli tämän pelin bugi, minkä ne itse asiassa korjasi tämän. Kun mä kuvaan tätä videoa, niin tuli uusi päivitys tähän peliin, ja ne korjasi sen bugin tänä päivänä, joten vähän ärsyttää, että tuli tuommoinen turha diskaus tähän My Team-sarjaan, mutta sille ei mahan mitään, mutta tosiaan, eiköhän mennä katsomaan itse tulokset. Hamilton voittaa, Verstappen on toinen, Ocon on kolmas Renaultilla, joka on aika hyvä suoritus häneltä, Ferrarin Vetteli Perez, Leclerc, Albon, Stroll ja Ricciardo, plus Sainz on top 10. Minä olin siellä, no minut diskattiin, ja Juan Manuel Correa oli siellä 18, joo, jos oikein muistan. Ja näin, standingia mä en yhtään muista, kun mulla ei ole niistä mitään klippiä, joten anteeksi siitä taas, mutta tosiaan, kiitti kaikille, jotka katsoitte tämän videon, anteeksi tästä, että tämä videotiedosto on nyt korruptoitu, mä en nyt sille mahan mitään, mutta tosiaan saa kommentoida, että haluatteko nyt te tai kertoo, että mitä pelejä haluatte nähdä nyt tällä kanavalta, koska ettei nyt tämä sarja, että tämä mun kanava ei ole kumminkaan koko ajan tätä My Teamia, niin kertokaa ihmeessä, mitä muuta sarjaa tai pelejä haluatte nähdä tällä kanavalta, joten pistäkää kommentteja tälle. Mutta tosiaan, kiitos kaikille, jotka katsoitte tätä videon, pistäkää tykkäystä, jos tykkäsitte, kommentoikaa, tämä on mukavaa, myös niitä pelejä, ja näin, tilatkaa kanavaa, jos olette vielä tehnyt sitä. Se on Raatikana 25, me nähdään seuraavaan striimin kautta videon parissa. Heipä hei! Girls with the nails done.